Tammikuun 12. päivä Haitissa tapahtui suuri maanjäristys. Lähes 250 000 ihmistä kuoli ja 1,5 miljoonaa ihmistä jäi kodittomiksi. Monet heistä tänäänkin asuvat väliaikaismajoituksessa. Heti alusta asti kirkon ulkomaanapu oli mukana avustustyössä. Ihmisille annettiin vettä, vedenpuhdistuslaitteita ja telttoja, kaikkea sitä mitä tarvittiin ensivaiheessa. Hyvin nopeasti ryhdyttiin kuitenkin pikkuhiljaa jälleenrakennukseen. Viimeisten kuukausien aikana on rakennettu 50 erilaista väliaikaiskoulua, joista osa tulee jatkamaan toimintaansa jopa pari vuotta. Kirkon ulkomaanapu tukee Haitissa myöskin muuta pitkäjänteistä kehitysyhteistyötä. Erityisesti ruoan turvaamisen saanti tulee olemaan tärkeä haaste lähivuosina. Kiitos yhteisvastuukeräyksen. Näidenkin kaikkien lasten tulevaisuus näyttää paljon valoisammalta. Kymmenet tuhannet suomalaiset ovat lahjoittaneet oman osansa Haitin jälleenrakennukseen. Kiitos teille kaikille. Merci en pile. Arkienkelit. Merci.